Moi, täällä on Husky Bird Shops. Täällä mulla on vähäisen vaihtopetsejä, mutta tein nyt tämmöisen videon, kun ei ollut mitään tekemistä. Niin ja säännöt lukee sitten Desessä. Ja te lähetätte eka petsit eka ja silleen niinku silleen, kun mä laitan sinne Deseen videon. Siis en Deseen videota, vaan siis tekstin. Tässä mennään nyt niihin vaihtopetseihin. Tämmöinen apina, jolla on silmissä jotain tuhroa, mutta ne saa kyllä pois. Sitten tossa on tämmönen niinku vaikka semmonen. Tällä on sininen magneetti. Hyvin tämmöinen oli numero 1. Sitten tämmönen älyssäpäpupu. Tässä ei oo mitään tahroja. Sitten tuossa on, siis tuolla on sininen magneetti. Tässä on tämmönen tajana. Ei mitään tahroja. Paitsi tässä nenässä on jotain pientä juttua. Siis ei mitään tahroja. Tässä noin. Sitten tuolla on reikä ja tuolla on LPS. Sitten tässä on tämmönen kokkeri, jolla on glitteri noissa ruseteissa. Sitten tässä on punainen magneetti. Tässä ei oo yhtään tahroja. Paitsi sitten tossa on jotain outoa juttua. Mä en tiedä mikä se on. Tai siis joku pikkulikainen vai pintalikaa. Sitten on kans tämmönen pupu, jolla on lähtenyt tosta jotain. Ja sitten on glitteri tuolla. Missä? Sitten tuolla on punainen magneetti, eikä oo yhtään likaa. Tässä on tämmönen mustekala, jolla on tuolla tämmönen punainen viiva, jonka saa pois. Ja sitten tässä on tämmöstä glitteriä, joka on laitettu etsiin. Tuolla on reikä. Ja tässä ei tosiaan ole LPS-merkkiä. Okei. Ja on sit tosi luotettava. Kysykää vaikka LPS-manskukissalta. Niin seuraava petsi. Tämmöinen lintu. Tai mikä nyt onkaan. Tässä ei ole tosiaan yhtään likaa. Siis tässä ei oikeesti yhtään likaa. Tuolla on reikä ja LPS. Sitten tässä on tämmöinen älyssäpäpupu. Sitten tuolla on reikä. Ja tässä ei tosiaan ole LPS-merkkiä. Mutta tässä ei ole kyllä tosiaan yhtään likaa. Paitsi tuossa on jotain glitteriä. Tässä oikeastaan on muuta likaa yhtään. Ei oo mitään. Tästä petsistä. Siis tässä on tämmönen. Tuossa on lumihutaleita ja tuolla myös. Tässä on LPS-merkki. Ja reikä. Tää on upouusi. Tää on jouluna saatu. Ja sitten tässä ei oo yhtään likaa. Sitten on tämmönen, mikä tää nyt onkaan, merihevonen. Se on glitteri tuosta noista pyrstöissä noista. Tai siis noista. Sitten täällä on tosiaan sininen magneetti. Tosi hyvässä kunnossa. Tässä ei oo likaa, yhtään likaa. Paitsi tuossa on joku pintalikaa. Ei oo yhtään muuta mitään likaa. Vasta tosi uusi. Saatu eilen. Ja muuten silleen. Sitten tässä on tämmönen pupu. Tässä on glitteriä noissa korvissa, jotka saa pois. Ja sitten tuolla on jotain tommoista pikkutöyrää. Olen yrittänyt pois, niin se ei lähde. Ja sitten tuolla on nyt kirjaimet ja sitten tuolla on tämmönen reikä. Ja sitten tuolla on LPS, tossa vieressä on LPS. Näin. Sitten siinä ei oo yhtään tahraa. Sitten tässä on tämmönen kojana. Siinä on glitteriä tossa kukassa, jota en ole itse pistänyt. En tiedä kuka on pistänyt. Sitten tuolla on reikä ja LPS-merkki on sitten tuolla. Tästä mä haluan tosi hyvien petsejä, esim. Populareja tai tämmösiä. Ja tätäkin mä en oo sit itse pistänyt. Tässä on tämmönen pelikani, tai mikä tuossa on glitteri ja noissa siivissä on glitteri. Sitten tässä ei tosiaan ole LPS-merkkiä. Sitten tuossa on tommonen, johon voi laittaa vaikka oli, tai johon voi pistää sen kiinni. Voi pistää johonkin niinku seisomaan tai tämmöstä. Sitten tässä on tämmönen perhonen, jossa on glitteriä siivissä. Ja tossa on LPS-merkki ja reikä. Tosi hyväkuntoinen. Sitten on tämä tämmöinen kokkari, jolla on tossa glitteriä. Ja sitten tuolla on LPS ja reikä. Ja reikä vähän oudossa paikassa. Ja sitten tämä älyssäpäkoira. Kun mä sanoin siinä alussa, että
Mä en vaihda tätä mihinkään. Niin, mut sit mä ajonkin, että mä pistän tän tänne. Tässä ei oo. Tuossa on sininen magneetti, tää on oikeesti ilisöpö. Ihanaa oikeesti. Tää on niin ylä, tästä on niin vaikea luopua, mut ihan sama. Jos tästä sais hyvin, niin sitten laitan tän sen kaa, jos tästä saa hyvin. Tässä oli Husky-petsups. Ja nyt mä näytän vielä kerran nopeesti ne mun petsit. Toi. Apua. Toi. Noin. Noin 2. Toi. Onks tää on niin ylisöpö? Moikka! On. Kasaan ne kaikki tähän. Tässä on nää petsit. Et pistäkää sit nopeasti viestiä, että mitä te haluatte, onks nää niin ylisöpöjää. Mä ois tosi uusi. Moi!